3, ja se ei käytä sitä 2, 1. Hyvä ulkoa! Mä en tiedä, toi varmaan kaatuu. Hyvää uutta 2019. Oho, tää muuten kasvaa ja nyt tulee aika nätti. Hyvää uutta vuotta vaan kaikille, joo! No joo, nyt mulla on tämmönen... tää on niinku Nova-pata. Nova-pata, täällä on pimeätä. Sori, mut tota... mulla ei hajukaan siitä, että mihin suuntaan tää pitäisi tähdätä. Täällä on pehmeä pohja, tavallaan pohja, ehkä pohja. Ja sitten on vähän kovempi tää etuosa. Ja tässä on kaikkia juttuja tämmösiä, niinku, että miten tää pitäisi olla ja näin. Mutta kun se ei oikeastaan niinku kerrokaan sit yhtään mitään. Mutta ei se mitään. Pehmeä pohja, mitä mä luulen, että kun, koska se on pehmeä, niin luulisi, että se olisi se osa, mikä pitää niinku olla niinku taivas vasten. Mutta koska mitään vinkkejä siitä suunnasta, että mitä tää pitäisi olla. Ja sitten tää sytytinlanka on myöskin niinku tavallaan näin päin. Eli sytytinlangan alapuolella on toi. Ja sitten taas niinku toi teksti lukee oikein päin, kun se on näin. Mutta tää on kai peilikuva. Sillä mä en voi mitään. Mutta nyt joo. Peitetään se tohon lumeen. Ja katsotaan mitä tapahtuu. Mä vaihdan etukameraa. No niin, eli nyt meillä on tää Nova. Mä luulen, että se on niinku näin päin, mutta eihän se nyt oo, koska kaikki tekstit, niinku tossakin on toi merkki, että se pitää olla ylöspäin. Täällä on pimeetä oikein kiva, me ollaan niinku tosi niinku skutsis täällä näin, ja no en mä tiedä, tuolla on keskustaa, keskustan valoja. Mut laitetaan tää nyt tohon. Oisko se niinku jotenkin... Se pitäisi olla tuettu, mutta kyllähän se nyt on tuettu tuolla Herran Jästäs, kun se on tuolla niinku jempulissa. Sitten mun pitäisi löytää tuo tulenteko väline. No eihän se täällä oo, se on siellä missä on kiinalaiset. Roomalaiset anteeksi. Joo, täältähän se löytyy. Gold. Perkele, mihin mä meen? Mä juoksen jonnekin tonne sit takaisin, joo. Ei sillä sinänsä, mutta kun mulla on tuliarkoja juttuja tuolla repussakin, niin Ei. Olipas kiva finaali. Joo, se. No niin. Nyt lähtö. No tuon efektiääneen saaneet aika kiva.